Lempäälässä asuvalla Jesse Teräsahteella on vahva vakaumus. Hän ei siedä kenenkään kiusaamista. Hän käynnisti vapaaehtoisesti Skeittaa älä kiusaa -projektin, jossa hän opettaa kouluikäisille skeittausta. Sanomattakin on selvää, että kiusaajilla ei ole paikalle asiaa. Teräsahde ei opeta kiusaajia. Idea skeittikoulun järjestämiseen heräsi muutama vuosi sitten. Mä näin yhden pojan. Sillä oli kaikki mahdolliset vermeet. Sillä oli kypärä, hyvä skeittilauta, kaikki varustukset, suojavarustukset, kaikki oli tälleen. Mutta sen mä huomasin, että sieltä puuttui kaverit. Se oli joka kerta, kun mä näin sen, se skeittasi yksin. Mä itse skeittaan yksin. Mä oon parikymmentä vuotta lajia harrastanut. Mä tykkäänkin skeittaa välillä yksin ja tykkään skeitata kavereitten kanssa. Niin täällä vähän siitä, että tämmöisellä hommelilla niin junnut saa kavereita. Skeittikoulun herättämä suosio tuli Teräsahteelle täytenä yllätyksenä. Oppilaat on tullut semmoinen 80-100. Kyllä mulla kesä menee komeasti junnujen kanssa skeitetessä. Enkä valita. Se on ihan mahtavaa, ihan loistavaa, että saadaan jengille kaveri. Tää on niinku tää. Skeittaa älä kiusaa -projektin viesti on erittäin selkeä. Kiusaaminen on ihan täysin, silloin nollatoleranssi. Kaikkien pitäisi saada olla niinku rauhassa koulussa, töissä, ihan missä vaan. Mä haluan katsoa, että toivottavasti tämmöinen niinku pörrösen ukkelin niin sanominen tuommoisessa asiassa niinku vaikuttaa. Että en minkäänlaista kiusaamista, en rasismia, kiroilua mä ymmärrän, jos jollain silloin lipsahtaa pikku ärräpää, jos kaatuu. Mutta kiusaaminen on ihan täysin ei. Mua on kiusattu. Mä oon kiusannut. Mutta en kiusaa enää ja toivottavasti ei kukaan muukaan. Skeittaa, älä kiusaa. Skeittaa, älä kiusaa. Uutispiste pyysi Teräsahdetta kiteyttämään, millaisia tunteita kiusaaminen hänessä herättää. Mä näen punaista, että se on niinku jokaisella ihmisellä pitäisi olla niinku oikeus olla niinku rauhassa. Mä ymmärrän sen, että työpaikoilla tai koulussa on semmoista niinku leikkimielistä kiusaamista. Niin kuin mullakin töissä, niin me ollaan jatkuvasti heitetään duunikaverin kanssa, niin heitetään jotain, nälvitään toisiamme, mutta se on leikkimistä. Ei se ole leikkimistä, että toinen menee pahalla mielellä kotiin. Se ei ole leikkimistä, se ei ole semmoista pelleilykiusaamista. Että ei, kiusaaminen jättää kaikille arvet. Niin jättää myös skeittaus. Mutta ne arvet, mitä skeittauksessa tulee, niin on fyysisiä ja se arpi, mikä tulee kiusaamista, se on henkinen. Niinku, se on, nytkin alkoi vähän niinku pumppu hakkaamaan, että ärsyttää tuo aihe niin paljon, että todellakin skeittaa, älä kiusaa. Se on niinku, tai tee ihan mitä muut, vaan, mut älä kiusaa. Se on niinku, älä kiusaa.